Mä oon Maju Outilainen ja mä luin tänä vuonna kirjan viikossa. Terve! Tässä on Sissi. Hei, mä tulin just kotiin kuvauksista ja Maju oli kyllä siis tosi ihana ihminen. Ainoa vaan, että sehän kertoi siis haastattelussa, että se on lukenut kirjan viikossa koko vuoden. Ja mä oon jotenkin tajunnut tarttua siihen. Moi, mä oon Eeva Kela. Tämä on Akateemisen kirjakaupan oma YouTube-kanava AkaTV. Täällä puhutaan kirjoista, ihmisistä, keskusteluista, keskustellaan keskusteluista, ihmisistä ja kirjoista. Ja nyt mulla on supertubettaja Maiju täällä. Tervetuloa AkaTVn mukavaan sohvaan. Kiitos paljon. Kuule, sähän tykkäät tosi paljon kirjoittaa ja lukea kirjoja. Ja sittenhän sä oot kirjoittanut ihanan runokirjan Itke minulle taivas. Se tuli kai kolme vuotta sitten, melkein tasa. Siitä on pitkä aika, mutta sä oot varmaan jatkanut vielä kirjoittamista. No vähän vähemmän. Musta tuntuu, että nyt alkaa pikkuhiljaa vasta löytää uudestaan semmoista intoa, että oli semmoinen piikki. Ja sitten oli jotenkin, kun sai sen ulos, niin tuli semmoinen niin just. No joo, no, mutta levähdys. Mutta mut sä oot varmaan jatkanut lukemista kuitenkin. Joo, mulla on ollut tänä vuonna nyt varsinkin sellainen tavoite, että mä lukisin yhden kirjan viikossa. Eli nyt ollaan 50, että hyvin menee. Se sun runokirja, sehän avaa sun omia kokemuksia masennuksesta ja yksinäisyydestä. Ja yksinäisyyshän on niin kuin nyt koronan myötä varmasti kärjistynyt aika lailla. Miten korona-aika on vaikuttanut sinuun? No se kevät kyllä aika semmoinen shokki, että mä olin just jotenkin itse saanut aktivoitua oman elämäni silleen, että mä en olisi vaan kotona ja sitten rupesi voimaan paremmin ja sitten tulikin täystoppi, ettei saa enää nähdä ketään. Niin kyllä se aluksi otti aika koville ja saattoi mennä siis viikko silleen, mä makasin vaan sängyssä, enkä tehnyt mitään, mutta sitten sitä tavallaan oppii, että miten pitää itseensä aktiivisena, vaikka ei elämä ole ihan niin normaalia kuin normaalisti on. Tietenkin parasta, jos pystyy jollain tavalla pitämään johonkin ihmiseen yhteyttä, mutta toki siis toi somehan mahdollistaa niin paljon nykyään, että välillä tuntuu, että itse niinku vaikka seuraa jotain muita, ei tarvitse välttämättä kommunikoida sen suuremmin, mutta se, että vaan seuraa, niin tulee semmoinen fiilis, että okei, muuallakin on elämää, että mä en ole ihan yksin. Mullakin on siis tausta masennuksen ja ahdistuksen kanssa. Ja mä oon huomannut, että se, että jos on tosi paljon yksin, niin se tuntuu niin oikealta ja niin todelliselta. Mutta sitten kun kerran menee vaikka lähikauppaan, ja sä vaan oikeasti näet muita. Sä et edes välttämättä edes juttele niiden kanssa. Mutta siinä on jotain magiaa, että sä oot niin kun jotenkin osa jotain suurempaa ja siinä on niin kuin jotain interaktiota, niin sä saat etäisyyttä tavallaan siihen omaan yksinäisyyteen ja niin kuin ahdistukseen. Joo. Ja lukeminen auttaa ihan oikeasti. Kyllä, kyllä. Mä haluan ehdottomasti tietää, että mistä kirjoista se on tykännyt, niin mä otan kyllä Majuun yhteyttä nyt ja sit se saa vaikka listata meille top 5 lukemansa kirjaa viime vuodesta ja miksi ei vaikka pistää, tai siis se voisi tehdä meille kaikille joku lukuhaaste. Sovitaan näin. Mä haastoin tänä vuonna itteni lukemaan yhden kirjan viikossa. Tää itse asiassa ollut edes alkuvuoden juttu, mutta sitten kun korona iski ja oli tosi paljon aikaa olla kotona ja tosi paljon aikaa lukea, niin sit mä päätin, kun se tahti rupesi olla aika kova, että miksi ei haastaa itteen tällaisella pikkuleikkimielisellä haasteella. Nyt kun viimein sain mun lukuinnon takaisin vuosien jälkeen. Ja tää onkin ollut siinä mielessä tosi kiinnostava kokeilu, että mä oon lukenut tosi paljon semmoista kirjallisuutta, mitä mä en oo aikaisemmin lukenut. Ja normaalisti mä oon tykännyt eniten semmoista niinku fiktiivisestä kirjallisuudesta, ehkä niinku jostain dekkareista. Dekkarit on ihan mulle pareita, mutta tänä vuonna mä oon lukenut vaan ihan pari sellaista, että mä oon tosi paljon lukenut semmoista faktakirjallisuutta ja tietokirjallisuutta ja ihmisten elämäkertoja ja tämmösiä. Niin se on ollut sinällään niin kuin kiva kokemus laajentaa sitä omaa tietämystään myös. Toki ensi vuonna haluan kyllä sitten keskittyä lukemaan taas enemmän semmoista fiktiivistä. Mutta tästä tulee 5 kirjaa, mitkä mulla nyt on jäänyt mieleen. Ensimmäisenä Jani Toivolan Musta tulee isona valkoinen. Mä jotenkin tykkään tosi paljon Janin tavasta puhua asioista ja tässä oli siis tosi koskettava ja
semmoinen kirja, minkä mä toivoisin, että kaikki lukisi. Seuraava on Mercedes-Benzon Ei koira, mutta ei mieskään. Ja tää oli ensimmäinen kirja, minkä mä luin häneltä, Linda-Maria Roinaelta. Ja tota, tänä vuonna häneltä tuli myös Totuus ja tunnustus, joka oli myös tosi upea, mutta mä otin tähän listaan nyt tän Ei koira, mutta ei mieskään, koska tää oli ensimmäinen. Ja tää Ei koira, mutta ei mieskään ehkä jotenkin sai mut kohtaamaan myös tämmösiä omia ennakkoluuloja ja avaamaan silmiä semmoselle maailmalle, joka on itsestä tavallaan tosi kaukana, vaikka ei edes loppujen lopuksi ole. Ihan samat kadut ja tilat me jaetaan, mutta silti jotenkin miten pihalla voi välillä olla asioista. Seuraava on... Apua, katon nopeasti. Kolmas on Aino Vähäpesolan Onnenkissa. Ja tää oli tämmönen autofiktiivinen romaani, mikä niin kun sisältää myös Södergranin runoja. Ja vähän vettää myötä, mutta mä en ollut hirveästi tutustunut Södergranin runoihin ennen tätä, mutta tää oli jotenkin tosi, tosi ihanalla tavalla sidottu ne tähän niin kuin nykypäivään ja tarkasteltiin niitä niin kuin monesta eri näkökulmasta ja ne, jotenkin niihin pääsi tosi hyvin sisälle tämän kirjan kautta myös, niin mä tykkäsin tosi paljon muutenkin näistä ajatuksista, mitä tässä kirjassa käsiteltiin, just niin kuin naiseudesta ja feminismistä ja seksuaalisuudesta ja tämmöisestä. Mulla on tiettyjä semmoisia runoja, mihin mä niinku palaan silloin, kun tarvitsen voimaa. Edith Södergran on yksi, Elmer Dictunius toinen. On tiettyjä, mä en nyt viitti niitä lausua, koska se ei tunnu oikealta, mutta runot auttaa mun mielestä yksinäisyydessä. Sitten, katsotaan taas. Sitten neljänneksi on kirja, minkä mä luin tässä ihan... tai kuuntelin, siis mä nimenomaan kuuntelin ja luin molempia, mutta siis Maria Petterssonin Historian jäljennät naiset. Tästä on puhuttu tänä vuonna tosi paljon, joten munkin piti tää kuunnella, vaikka oli tosi pitkä kirja, mutta tosi lyhyitä tarinoita, joten helppo silleen niin kuin pätkissä vetää. Ja tää oli ihan loistava tarinoita naisista historian varrelta, jotka on tehnyt asioita, mutta joista ei oikein kerrota ikinä missään, mutta on jotenkin hassua tämän luettua, että miten niin kuin jossain koulussakaan ei ole opetettu tai missään ei ole kuullut näitä tarinoita näistä isoista ja merkittävistä naisista. Ja sen takia mä toivoisin, että kaikki lukisi tämän kirjan. Tosiaan, että ei ole turhaa hypetetty. Ja viimeisenä Susan Collinsin uusi nälkäpeli, eli Balladi laululinnuista ja käärmeistä. Tämä on nyt ainoa tämmöinen fiktiivinen kirja tässä. Koska siis olen ollut suuri nälkäpelifani pitkään ja mä olin innoissani, että tuli jotain uutta luettavaa. Ja mä tykkäsin tästä kyllä tosi paljon, että tää täytti sitä sellaista fiktion nälkäistä nälkäpelin jättämää koloa mun sydämestä. Musta oli tosi, tosi kiva. Mut hei, sähän oot YouTube-konkari. Ois kiva kuulla sulta muutama vinkki aloittelijalle. Miten tehdään hyvää YouTube-kanavaa? No ensinnäkin musta on jotenkin tärkeä muistaa, että se niinku sisältö on tärkeämpi kuin se, miltä se näyttää. Ehdottomasti, se on kyllä. Totta. Ja sit sitä voi niinku tavallaan kehittää. Molempia siis totta kai voi ajankaan kehittää. Mutta mun mielestä se on vaan niin ihana paikka, että siellä voi tavallaan tehdä ihan lähes mitä tahansa niin jotenkin, että uskaltaa vaan kokeilla. Ehkä jotain kannattaa miettiä ja laittaa itsellenkin jotkut rajat, mitä nyt haluaa jakaa ja mitä ei olisi yksityisyys silleen, että on tullut jengiä niin kuin ovelle ja tälleen, että se yksityisyyden ala on huomattavasti niin kuin pienentynyt verrattuna normaaliin, nyt siihen ehkä vähän tottunut ja ehkä muutkin on tottunut siihen, että ei enää tulla ovelle, ei olla niin outoja ja jännittäviä ihmisiä enää. Niinpä. Mut myös just toi niin kuin rajan vetäminen huomasi, että kun rupesi jakaa henkilökohtaisempia juttuja ja ihmiset kannusti ja oli silleen hei hienoa ja että halutaan tätä lisää, niin helposti tulee semmoinen, että nyt mun täytyy jakaa ja yrittää oikein niin kuin keksiä tavallaan jotain, että okei, nyt mä jaan jotain, niin kyllä mä oon muutaman kerran niin kuin selvästi ylittänyt sit sen sellaisen, että mä oon jakanut jotain, mikä onkin ollut tosi henkilökohtaista ja vasta jälkeenpäin tajunnut silleen, että tää tuntuukin nyt niin kuin tosi epämukavalta, ja onneksi niitä voi myöhemmin piilottaa. On välillä ollut silleen vaikeuksia myös siinä, että koska siihen kannustetaan, että jaat tosi henkilökohtaisiin juttuihin, niin että joo, missä joo. Se oma raja sitten menee siellä. Joo, ja sokeutuu helposti. Ja sitten jos on vielä, jos ajatellaan, että sä oot ollut tosi nuori, kun sä oot aloittanut, ja ihminen
kasvaa ja kehittyy ja muuttuu. Mm. Ja mä koen, että kyllä niillä niin kuin kaikilla siellä on kuitenkin ollut, niin kuin, ne on tehnyt paljon hyvää myös ja silleen, että niillä on ollut oma tarkoituksensa, vaikka sitten myöhemmin voisi vähän tuntua, mutta kaikki on silti hyvin. Pidät sä ikinä lomaa YouTubesta? Välillä joo, niin kuin ylipäätään kokonaan somesta. Et mulla on usein ollut niin kuin tammikuu semmoinen loma-aika, mutta mitä sä silloin teet? Tavallaan samaa elämää, mutta mä en vaan jaa sitä. Sun pitää vastata, että minä luen kirjoja. No niin, sähän vastasit niin. Sen mun puolesta, kiitos. Suosittelen, tai siis haastan teidät lukemaan ensi vuonna. Tee itsellesi joku haaste. Se voi olla kirja viikossa, mutta mä tiedän, että kaikilla ei välttämättä ole aikaa semmoiseen, niin vaikka joka toinen viikko tai joku, mikä olisi sulle hyvä määrä lukea, niin suosittelen haastamaan itsensä. Siinä helposti rupeaa sitten lukemaan vähän muutenkin kuin sitä, mitä normaalisti lukee. Mulla on ainakin semmoinen kokemus. Mutta oikein hyvää loppuvuotta. Moi! Hei Maiju, kiitos tosi paljon, että sä tulit tänne AkaTVn sohvalle. Ja hyvää joulun odotusta sulle. Samoin, kiitos.